Kentän valitseminen ja kentällä pelaaminen. Tässä on päävalikko. Nyt jos otetaan kentälle pelaaminen, klikataan Courses, eli kentät. Täältä löytyy isollista kenttiä, yli 300. Tästä löytyy uudet Virtual Golf 3 kentät, jossa on grafiikkapäivitys. Täältä ylhäältä voit myös klikata vaikka Tour-kentät, missä pelataan PGA-touria. Junior Tees, mitkä sopii hyvin aloittelijoille ja pienemmille lapsille. Par 3 kentät ja näin poispäin. Voit myös painaa täältä suurennuslasin kuvaketta ja voit syöttää tänne hakukenttään vaikka että Finland, niin tulee Suomen kentät, tai sitten vaikka Sweden, niin tulee Ruotsin kentät. Voit myös klikata täältä Difficulty kategoriaa ja valita vaikeusasteen kentälle. 1 on helpoin, 5 on vaikea. Nyt jos haluaa vaikka 2 ja 3 kenttiä esille, niin voi laittaa sitä 2 ja 3. Ja nyt minä haluan pelata esimerkiksi Abu Dhabin kenttää, niin klikkaa vaan sieltä Abu Dhabi, Continue, ja nyt päästään asettaa pelaajia ja kierroksen asetuksia. Jos olisin kirjautunut Trackmaniin, niin pelitunnukseni ilmestyisi jo tänne automaattisesti, mutta pystyy pelaamaan myös ilman tunnuksia. Nyt lisätään pelaaja, klikataan Add Player, sen jälkeen Add Guest, lisätään nimi, Tommi, lisätään tasoitus 0,2, lisätään sukupuoli, mies tai nainen, ja ennen kaikkea tii on tärkeä. Nyt tarkkana tiin kanssa eri maissa on eri nimeillä tiit. Miesten klubiti on yleensä 5000-5800 ja naisilla on yleensä 4500-5000. Otetaan nyt tuo white tea. Tämän jälkeen voi lisätä myös toisen pelaajan jos haluaa, mutta nyt mä lähden pelaamaan yksin. Perusasetus täällä peleissä on tasoituksinen lyöntipeli, ei puttia, eli voi vaan klikata Start Game, jos haluaa lähteä pelaamaan. Mutta jos haluaa säätää asetuksen, niin klikataan Game Settings ja täältä voidaan vaihtaa asetuksia. Täältä voi valita pelimuodon, Stroke Cross eli tasoitukseton lyöntipeli, Stableford on pistepoki, Matchplay on reikäpeli ja sitten löytyy myös skinit. Lähden nyt pelaamaan tasoituksesta lyöntipeliä. Löytyy myös joukkuepelimuotoja 2 pelaajalle, 3, 4. Voi myös valita pelaanko koko kentän vai pelkästään etuysin tai takaysin. Nyt pelataan koko kenttä. Samoin. Sitten voin valita täältä lipun vaikeusasteet Easy, Medium, Difficulty, eli missä lippu sijaitsee greeneillä. Mullikanit voi laittaa myös käyttöön. Suosittelen sitä, jos tulee esimerkiksi lyö väärällä vuorolla, niin voi käyttää mulligania. Ja tää on nyt tärkeä, eli putting-asetus. Jos haluan käyttää puttia, klikkaan putting, manual ja manual aimed. Eli kone antaa automaattisesti suunnan ja itse tarvitsee vaan putata oikealla vauhdilla. Voi lisäksi laittaa täältä gimme distance, eli se rinkula, minkä sisään kun saa, niin väylä loppuu. 2.4 on perusasetus, mutta monesti voi kokeilla vaikka 3.7kin, etenkin jos ei ole niin paljon pelannut. Voi lisäksi tältä valita, että onko eka väylällä lämmittely, eli pystyy lyömään siinä ennen kierrokselle lähtöä. Täältä pystyy vielä Course-kohdasta vielä säätämään tuuliasetuksia, jos haluaa. Perusasetus on Calm, eli ihan lievä tuuli ja Green Stimppi on 9, eli greenin nopeus. Niin näitä ei yleensä kannata alkaa vaihtelemaan. Ja sitten vaan Same Settings oikealta alhaalta ja Start Game. Päästään pelaamaan. Ja nyt kenttä latautuu siinä. Menee pieni hetki. Ja siinä näkyykin meidän ensimmäinen väylä. Nyt voin nopeuttaa tätä näytön siirtymistä klikkaamalla tältä oikealta alhaalta. Mutta siinä ei hurjan kauan kestä, niin ei tarvitse klikkaa. Nyt jos haluaisin, niin voisin lyödä tässä lämmittelylyöntejä ilman, että se kierros lähtee vielä käyntiin. Mutta tällä kertaa ollaan lämpimiä, niin klikataan Ready to Play, niin päästään aloittaa kierros. Suuntaa pystyt säätämään tällä kentällä klikkaamalla minne haluaa lyödä. Eli klikkaa vaan sieltä horisontista minne halutaan lyödä. Tai toinen tapa on täältä kartasta ohjata. Tämä voi laittaa myös isoksi tuolta napista.
niin tästä näkee myös nuo etäisyydet ja tämä on ehkä se yleisin tapa suunnata sitä lyöntiä. Yleensähän me halutaan keskelle väylää lyö. Sitten vaan pieneksi ja nyt voisi lyö. Täällä vasemmalla alatörssissä näkyy paljon matkaa lipulle ja paljon ylä- ja alamäkeä. Lisäksi täällä näkyy power ja spinni, eli minkälainen pallon makuinen ne voi vaihella vähän. Ja vasemmalla ylhäällä aina näkyy, keneen pelaajan vuoroon lyö seuraavaksi. Nyt kun pelaa yksin, niin siellähän näkyy Tom. Jos haluan nähdä tuloskortin, eli mikä on tulos, niin klikkaa oikeasta ylätörsästä omaa nimeä ja tähän tulee tuloskortti esille. Täällä näkyy tämmöisiä pylpyröitä. Punainen pylpyrä tarkoittaa, että saan siihen, minulla pelata yksi alle tämän paari. Valkoinen pylpyrä tarkoittaa, että saa pelata yhden yli paari. Ja täällä on lisäksi tämmöinen dronin kuvake. Kun sitä klikataan, niin täältä pystyy klikkaamaan vaikka hole ja se näyttää tämän väylän uudestaan. Jos on joku vähän dogleg-väylä, niin se voi auttaa hahmottamaan sitä väylää. Klikataan takaisin. Sitten täällä on green, eli voidaan katsoa minkä näköinen greeni on. Jos on muodokas greeni, niin voi auttaa peliä aika paljon. Voin klikata myös target, eli missä minulla on tuo tähtäyspiste, niin se näyttää sen kohan. Jos on joku puu vaikka, niin tää on aika oivallinen tapa. Ja sitten ehkä tää yleisi, eli up, niin se kamera käy ylhäällä, niin tämä on ehkä se kaikista nopein ja yleisin tapa, jos tarvii käyttää dronea. Jos haluan vielä tuon minun tähtäyspisteeni esille, niin voin klikata tuota alinta kuvaketta, niin sinne ilmestyy se matka ja piste, mihin on lähdössä lyömään. Ja tätä pystyy siirtämään sieltä sitten näin. Jos haluaa vaihtaa pallon paikkaa teeboxissa, voin klikata täältä tätä ja liikutella sitä, jos haluaa oikein hivistellä, että mistä lähtee lyömään. Ja viimeisenä juttuna, täällä näkyy tää maila. Tätä ei tarvitse alkaa säätämään, ellei halua. Tämän tärkeä tehtävä on, jos haluaa tallentaa omaa Trackman-tunnukselle, millä mailla on lyönyt. Muuten ei tarvitse tähän vaikuttaa. Klikkaa tästä, niin voi valita millä mailla on lyömässä. Ainut poikkeus, jos olet greenin ulkopuolella ja haluat putata, niin tällöin kannattaa käyttää PU eli puttimailla. Ei iso vaikutus, mutta joskus jos lähtee pallo pomppimaan, niin ottaa mittaa vähän paremmin sen putin. Mutta tästä se sitten lähtee.